Moi. Tämä on muuten merkittävä päivä kansalaisaloitteiden historiassa ja miksei myös naisten ja tyttöjen suojelemisen kannalta. Nimittäin tänään perjantaina eduskunta hyväksyi yksimielisesti kansalaisaloitteen pohjalta sen kannan, että tyttöjen sukuelinten julma silpominen pitää Suomessa erikseen, siis erillisellä rikoslain säädöksellä, kriminalisoida. Haluan kiittää kansalaisaloitteen tekijöitä, Ujuni Ahmedia ja kaikkia muita kansalaisjärjestötoimijoita, tästä aikaansaannoksesta. Ja tarkoituksena tietysti on, että entistä vahvemmin annetaan se signaali, että Suomessa yhtään tyttöä, yhtään naista ei saa silpoa ja että myöskään Suomesta ei ketään saa viedä ulkomaille silvottavaksi. Tämä on siis jo tänä päivänä rikos, mutta tällä erityissäädöksellä viesti vahvistuu. Tähän liittyvä tällainen tiedottaminen ja valistaminen tulee helpommaksi. Hieno juttu. Eilen torstaina eduskunnan kyselytunnilla kokoomus kysyi tästä Vastaamon tietomurrosta. Nythän tärkeintä on tietysti saada tämä rosvo kiinni, mutta yhtä tärkeää on kaikin tavoin nyt auttaa tämän julman ja alhaisen rikoksen uhreja. Tulee tilanne, jossa näitä asioita käsitellään oikeudessa ja uhrit hakevat korvauksia vahingoista. Voin kuvitella, että edessä on vuosien oikeusprosessit ja lopputuloksena voi olla se, että uhrit tosiasiassa eivät saa euroakaan korvausta, eivät Vastaamolta, eivät muilta tässä asiassa syytettyinä mahdollisesti olevilta. Niinpä eilen kokoomuksen Sari Multala kyselytunnilla kysyi, että onko hallitus harkinnut, että tulisi sellainen erillislaki, jolla näiden uhrien vahingot korvattaisiin jollakin könttäsummalla, käytännössä siis veronmaksajien rahoilla. Minun mielestäni asia on vähintään selvittämisen arvoinen. Ajatelkaa nyt, uhreilla voi olla edessään vuosien prosessi ja 0 euroa. Mitäs jos veronmaksajat antaisivat kaikille semmoisen kohtuullisen könttäsumman korvauksena ja veronmaksajat tällöin myös säästäisivät ne miljoonat tai jopa 10 miljoonat, joita käytännössä tulee kuluina, kun tätä juttua sitten käsitellään poliisissa, oikeuslaitoksessa, valitusasteessa ja niin edelleen. Tiedän, että tämä olisi täysin poikkeuksellista, mutta täysin poikkeuksellinen on myös rikos. En usko, että Suomen rikoshistoriassa on toista rikosta, jossa on näin paljon uhreja. Ja veronmaksajien kannalta vielä ja uhrien kannalta, niin tietystikään ketään ei pakotettaisi tähän menettelyyn, vaan jos joku haluaa itse käydä tätä prosessia, niin totta kai. Tämä oli hyvin poikkeuksellista, mutta tässä tilanteessa niin kannatan, että tällainen selvitys tehdään ja sen hyviä ja huonoja puolia mietitään. Totta kai tähän liittyy paljon avoimia kysymyksiä, mutta ne juuri pitäisi selvittää. Tämä tällä kertaa. Moikka!